Suosittelen lämpimästi vastaavaa projektia muillekin taloyhtiöille. Tässä tehdään lisäeristystä yläpohjaan selluvillaa, eli niin sanottua puukuitua käyttäen. Lisäeristäminen kannattaa sen vuoksi, että se on ehdottomasti kustannustehokkain ja helpoin ja vähiten asumiselle haittaa aiheuttava tapa parantaa yhtiön energiatehokkuutta. Taloyhtiössä on ollut erittäin korkeat lämmityskustannukset ja toisaalta sitten kun yläpohjassa ei ole ollut eristettä, sitten on syntynyt vaurioita tuonne katolle ja nyt lisäeristyksellä saadaan sitten tämäkin asia kuntoon. Ja tietenkin lämpötilat tasaantuu huoneistoissa, jolloin asukkaat ja luonto kiittää. Suosittelen lämpimästi vastaavaa projektia muillekin taloyhtiöille. Tällä saadaan kustannuksia alas ja ekologisuus toteutuu, kun se on tätä päivää ja maksaa itsensä hyvin nopeasti takaisin tämä investointi. Sitä ei todellakaan kannata pohtia eikä lykätä. Se kannattaa laittaa sinne taloyhtiön 5-vuotissuunnitelmaan ja ensimmäinen vaihe siinä on se, että taloyhtiö tilaa yläpohjan kuntokartoituksen ja sen tulosten pohjalla sitten ruvetaan miettimään sitä varsinaista asennusta. Päättäjät voivat kannustaa taloyhtiöitä muun muassa luomalla erilaisia kannustimia, verohelpotuksia, verovähennyksiä, lisäämällä tiedotusta, koulutusta ja tekemällä yhteistyötä alan teollisuuden kanssa. Eristämisen merkitys on korjausrakentamisessa erittäin suuri. Ja kun puhutaan itse asiassa tässä olemassa olevasta rakennuskannasta, niin meillähän on tosi suuri massa, jonka rakennusvaippa on erittäin huonossa kunnossa. Ja sitten kun mietitään tätä kokonaisuutta ja yhdistetään siihen tavoitteet, mitä me ollaan asetettu itsellemme täällä Suomessa ja mitä EU on asettanut koko Eurooppaan, niin tämä kokonaisuus tarvitsee parempaa energiatehokkaampaa rakennuskantaa ja sitä olemassa olevan rakennuskannan parantamista. Tämä on se avaintekijä, jotta me päästään siihen hiilineutraalisuustavoitteeseen 2035 ja 2050.